Felix tuo bussipysäkin kotiovellesi. Kokeilujakson aikana matkustajat voivat hyödyntää helppoa bussin ja taksin yhdistelmää. Felix Taksin voi tilata kotiovelta bussilinjojen 6 ja 7 Raision keskustan pysäkille tai pysäkiltä haluttuun määränpäähän Raision seudulla. Felix Taksikyyti varataan taksikeskuksesta. Muista tehdä varaus viimeistään tuntia ennen matkaa ja mainita, että kyseessä on Felix-yhdistelmäkyyti. Huom! Taksi voi poimia samaan kyytiin useamman henkilön eri osoitteista ja yhdistellä matkoja. Taksikyydin kustannus on 5 € matkan pituudesta riippumatta. Fölin kyydissä matkustetaan edelleen normaalien lippuhintojen mukaan. Felixin kyydissä hintaa kertyy siis esimerkiksi Raisiosta Turkuun matkaavalle aikuiselle korkeintaan 8 €. Felix-palvelua käyttäneiden kannattaa myös kertoa matkasta mielipiteensä, sillä mikäli palvelu osoittautuu suosituksi, sen laajentamista suunnitellaan. Tul siis nyt Felixillä Föliin. Nyt se on helpompaa kuin koskaan.